ihan Fortniteilta. No eihän näytä. Ei tässä on mitään Valoranttimaista. Ei kun Valorantti kuin Fortniteimaista. Ja vähän tää musiikki pistää kyllä kovemmalle. Ihan ok, skoro tolleen päivän ekaks. Main menu on. Ok. Ihan ok, skoro päivän ekaks joo. Lähellä 80 tonnia kuitenkin jo. Matolla vielä jotain paskaa. Mikä tsemmeri biisi. Oikeesti aika hyvä biisi. Mutta ei kyllä tähän peliin oo. Damn.
Oli aika hyvä. Kyllä ihan täysin tossa lopussa. Ihan ok, mutta ei tarpeeksi hyvä. Vielä kaksi yritystä.
Joo, hyvä. Toi musiikki alkoi tulla silleen sopivaan tahtiin jotenkin, että... En tiiä. Musta tuntuu, että mä menin samaan tahtiin ton musiikin katossa. Mut ihan hyvä score oli, ihan hyvä score oli. Tai niinku, mulla oli toissapäivänä tyyliin, kaikki scoret oli vielä 80 000 tyyliin. Oliko se silleen, että lopussa oli hyvä, että mä sain 80 000. Ja nyt tyyliin, ollut neljä score yli 80 000. Et kyllä tässä on niinku kehittymistä havaittavissa. Ei tossa. Ihan ok score taas. Pietä. Ihan ok. Hyvä, hyvä. Noussu vähän tossa korekin.